eteen ensimmäisenä pelaajana. Tänne otetaan sitten tietysti Apollonien saattelemana herran nimeltään Jere Rouhiainen. Ikä on 20 vuotta. Eli sopimusasioissa optio on käytetty, eli vuosi jatkoa. Omia kasvatteja, pelasi viime kaudella reilut 10 pelejä. Tällä kaudella on tullut 14 lisää, eli ainakin vuosi saadaan vielä edelleen nauttia sitten Rouhiaisen juttuja. Ja ole hyvä, Mika. No niin, helposti tällä tavalla kahdella mikrofonilla, mutta ei anneta se häiritä. Tosiaan otetaan sellainen tähän alkuun, kun tuossa on kuitenkin noita junnupelejä yllätys alla sekä noita lekinpelejä tuossa Mestiksessä, niin miltä tämä liigavauhti, kun puhuttiin tuossa kuitenkin noista ottelumääristä, jos lasketaan viime kausi ja tämä kausi yhteen, niin miltä tämä liigavauhti tuntuu ja maistuu? No totta kai maistuu hyvältä, mutta onhan siinä selkeä ero. Paljon järkevämpää peliä täällä ja tietysti äijät on taitavampia ja vahvempia, niin on se haastavampaa. Mitä ominaisuuksia sitten, jos ajatellaan, niin tietysti kausi on kesken, mutta mitkä on semmoisia niin selkeitä parannuskohtia, mitä pitää parantaa, että ollaan tästä edes joka ilta pelaavassa kokoonpanossa, koska kuitenkin jatkosopimuksella, kun on palkittu, niin hommia pitää tehdä. No joo. Parannuksen kohteita on semmoinen fysiikka ja fyysinen peli ja puolustuspeli kokonaisuudessa. Siinä on eniten parannettu. No niin, onneksi olkoon ja ei muuta kuin eteenpäin. Ja pyydetään Anton Levski. Annetaan Antonille myöskin aplodit. Eli 21-vuotias, melkein jo ulkolailla maalin tehnyt kaveri. Ja optio käytetty, eli vuosi jatkoa, omia kasvatteja. Eli todellakin siis viime perjantaina Sorsapuistossa ulkojäällä pelasi ensimmäisen liigaottelunsa. Ja Lekissähän on paljon tullut pelejä ja myöskin pistepörssissä Mestiksessä siellä 13. Eli tehot on ollut aika reippaita siellä puolella. Mika, ole hyvä. Niin, kyllä varmasti porukkaa niin kuin meikäläistäkin en ole nähnyt sun pelejä läheltä montaakaan. Sorsapuistossakaan ehtinyt näkemään, mutta millaisen hyppäyksen ja millainen hyppäys se on junnupelejen jälkeen, kun pelataan miesten pelejä kuitenkin Lekissä ja on tehoja tullut loistavasti, niin millainen hyppäys se on? No onhan se aika iso. Miesten pelit, niin vauhtia, äijät on isompia, niin ei siinä. Pitää tottua ja alkaa pelailemaan. Mutta kuitenkin junioreissa ihan selkeästi viimeisenä vuosina dominoittit A-nuorten SM-sarjaa, äläkä hämäännyt siitä näistä sanankäänteistä, mitä Lehto käyttää, vaan sitä, että olennaista on se, että kuinka nopeasti pystyy hyppään niiden junnupelejen jälkeen sitten näihin miesten peleihin. Mitä ominaisuuksia pitää parantaa, kun jatkosoppari on kuitenkin taskussa ja jatkuvuutta, niin mitä pitää parantaa, että pystyy murtautumaan sitten neljään pelaavaan kokoonpanoketjuun liigassa? No fysiikkaa ennen kaikkea, että sitä tarvii aika paljon saada ja sitten luistelua tarvii saada enemmän. Kiitos, onnittelut jatkosopimusta. Kiitos. Työmyyrä, työntekijä Otto Rauhala, annetaan Sotolle kunnon aplodit. Eli 21V on ikä Otolla. 2 vuotta jatkoa, oma kasvatti, 3. kausi liigamiehistössä runkosarjan puolivälissä, 1+6. Ja saman verran kuin oma kausi Enkka on tähän mennessä, eli kausihan on lähtenyt siinä mielessä, että varmaan aika hyvin käymään. Niin, jätetään noi tehot vähemmälle, mutta ennen kaikkea mennään tuohon sopimuksen pituuteen. 2 vuoden pahvi, niin mistä se kertoo puoli sekä toisin pelaajan ja seuran luottamuksesta, mutta mistä muusta? Kai se sitten kertoo, että jotain on tehnyt niin kuin oikeinkin tässä. Että mä oon nyt koittanut sillä omalla työnteolla niin kuin raivata tietä tuossa ja tähän asti onnistunut, niin nyt vaan lisää pökkyä pesää. Viimeis kun puhuttiin, kun olit täällä, niin kerro väelle, jotka on myös niin täällä Kirvesklubilla kuin hallin puolella kuuntelemassa näitä jatkosopimuksia, niin kuinka tärkeitä äijiä joukkueen sisässä ja hierarkiassa niin on oikeasti 3. ja 4. ketjun äijät? Niin, kyllähän kaikki äijät on tärkeitä, joka jätkä on tärkeä. Että ei sillä tuo kopissa, niin joka jätkä arvostaa joka jätkää. Että ei siinä sillä ole mitään sillä, että se voi vanhempia silmille hyppiä, mutta sillä että kyllä joka jätkä niin kuin arvostaa ihan jokaista. Että ei siinä silloin on sillä eroja. Kyllä, eli tässä vastaus siihen, että eteenpäin ja kun jatkosopimus on taskussa, niin
niin muuta kuin onnea ja menestystä. Kiitos. Edestä puuttuu hampaat, mutta taidot ovat sitäkin paremmat, nimittäin morjes. Juhani Asu, 28V, 2 vuoden jatkopahvi, toista kauttaan Tapparassa, ja hän tuli silloin helmikuussa viime kaudella. Päin jatkosopimus taskussa ja pieni joulutauko edessä, niin onko tämä niin kuin ennenaikainen joululahja? No itselle ainakin, että kyllä tämä oli. On se meillekin. No hyvä, hyvä jos on muillekin. Oli selvästi ykkösvaihtoehto itselle ja perheelle, ja tosi iloinen on, että saan jatkaa täällä. Ja tuntuu, että on löytynyt vähän sellainen niin kuin pelillinen koti täältä, että tosi hyvät fiilikset. Nyt kun Lehto kysyy vähän liian rehellisiä ja liian yksioikoisia kysymyksiä, niin kerro taas nyt välillä väelle sellainen pikku nylanssi, että kuinka monta viikkoa tai kuukautta tällaisen sopimuksen hierominen kestää, eli kuinka monta yötä joutui nukkuun, että päätös oli selvä? No, mitäköhän siinä olisi mennyt? On ollut vähän aikaa tiedossa ja muutama viikko varmaan niin kuin sitä hierontaa, että sekin varmaan johtui huonosta agentista, että se oli niin hidas. Eli pelimiehet ja toimitusjohtajat on hyviä. 28 vuotta on ikää, 3 vuotta jatkoa, 6 kautta on pelannut Tapparassa. Mutta ennen kaikkea Tapparassa uran parhaat tehopisteet, nyt 3 vuoden lappu taskussa. Ei voi päällimmäisenä kysyä toimittajaa muuta kuin tyhmän kysymyksen, miltä nyt tuntuu? No ihan hyvältä. No niin, se oli selvä ytimekäs vastaus. No, sitten tällainen tatumaiseen tyyliin, niin ettei kaikki mene niin protokollasta, niin kuitenkin 3 vuoden lappu, niin mitä se merkkaa? Merkkaako se myös jään ulkopuolelle jotain asioita, mutta miten se menee käsi kädessä, eli pystyy vähän rakentamaan eteenpäin niin jääkiekollista uraa kuin myös sitten siviilielämää? No en mä tiedä, en mä sitä ehkä sillai kaukalon ulkopuolista ajattelee. Enemmän mä oon sitä, että hieno seura ja hienot fanit ja hieno organisaatio, että mikä siinä sen parempaa kuin, että saa etuoikeuden jatkaa täällä. Että se, että mitä se sitten, no 3 vuotta Tampereella saa asua, mutta enemmän mulle se Tappara siinä on se, joka kiinnostaa. No miten sitten, kun 3 vuoden jatko kuitenkin ja oot kokenut seurassa kaikenlaista, niin faneja kuuntelee niin hallin puolella kuin täällä Kirvesklubilla, niin oot voittanut mestaruutta, niin mitä tämä vuosi ja kevät tuo tullessaan? No toivottavasti sitä, mihinkä ollaan jääty. Että se on varmasti yksi syy, minkä takia täällä haluaa olla, että aina on mahdollisuus voittaa. Kyllä, juuri näin. Tampereen Tappara. Hyvä Jaan Mikael. Kiitos. Vielä yksi tulee tähän vaiheeseen jatkosopimuksesta. Eli kaveri ei ole paikalla täällä. Joona Luoto, eli 19-vuotias, tuoda lahjakkuus. Aika näyttää. 3 vuotta jatkoa, 3 vuoden sopimus, oma kasvatti, eka kausi liigassa, 8 peliä, 4+1, 5, eli hän on todellakin tuolla nuorten MM-leirillä, toivottavasti siellä nousee sitten uuteen nousuun ja upeisiin peleihin, eli me pyydettäisiin tänne vielä toimitusjohtaja Mikko Leinonen. No, Mikki, 6 kaveria tuossa on tehty jatkopahvit tällä hetkellä, ja tulevaa kautta, missä vaiheessa, nyt eletään joulukuuta, joulu on tuossa ihan ovella, ja miten tämä menee käytännössä, kuinka pitkällä on tulevan kauden päävalmentaja on julkistettu, kuinka pitkällä on pelaajahankinnat, miten tämä niin kuin oikeasti menee tässä jääkiekkomaailmassa? No kyllähän se on ihan selvää, että nyt ollaan hyvässä mallissa sinänsä meidän kannalta, mutta tämä suomalainen jääkiekko on vähän niin kuin lähtenyt keuliin, jos näin sanoo, että hyvin aikaisessa vaiheessa aletaan jo tarjoilee pelaajia ja se on ihan poikkeuksellista, kun vertaa esimerkiksi tuohon Ruotsiin. Mutta näin näyttää tekevän kaikki joukkueet ja siinä mielessä niin tällä hetkellä meilläkin on noin 75% jo valmista. Eli me ollaan hyvässä vauhdissa. Niin eikö tämmöinen vähän niin kuin herrasmiessopimus on aikaisemmin ollut tosiaan näistä, että ei muka kesken kauden lyötäisi? Niin kuin sanoit äsken, se on vähän niin kuin menneen talven lumia kai sitten. No kyllä se on ollut koko ajan menneen talven lumia, että ei meillä mitään sopimusta ole ollut, mutta niin, se on tietysti, kun pelaajien työpaikat on kyseessä, niin heillä on se oikeus tehdä kilpailevaa seuraa sopimuksia kauden aikana, mutta totta kai niin ei heitä voi missään nimessä ilmoittaa ennen kuin kausi on ohitte
Ja sitten vasta kun uusi joukkue kokoontuu, niin siinä vaiheessa, eli tuolla toukokuun alkupuolella. Sen verran tietysti kaikkia kiinnostaa myöskin se, että kausihan on vasta välissä ja isot pelit ovat jossain vaiheessa, helmikuun puoleen väliin hän saa hankkia pelaajia. Eli mikä on yleisesti ottaa maailmalla, mikä on tällä hetkellä, kuinka paljon, onko pelaajia, faksi teillä on ollut enää nykyään, mutta varmaan mailit ja muut, mikä on pelaajatarjonta tänä päivänä? No yllättävän hiljasta on tällä hetkellä, että tuossa oli kuukausi sitten enemmän pelaajia tarjolla ja tietysti kun tämä on helmikuun puolessa välissä tämä siirtoraja, niin silloin tietysti voi tulla KHL:stä näitä seuroja, jotka ei sitten pääse playoffeihin, sieltä voi tulla pelaajia ja totta kai AHL:stä jonkun verran ECHL:stä voi tulla, mutta tällä hetkellä niin kuin sanotaan amerikkalaiset pelaajat on aika moni semmoinen, josta me ei tiedetä mitään, se on väärin sanottu, mutta siellä on kuitenkin semmoinen, että kokemukset niistä on tällä hetkellä niin, että niillä on vaikeampi sopeutua tähän liigakiekkoiluun kuin niillä, jotka pelaa Euroopassa, Euroopan sarjoissa. Mutta kuitenkin se, mitä monia kiinnostaa tietysti, eli koko aika Leinonen ja on hereillä ja katsotaan kenties, onko vahvistusta tulossa vielä tälle kaudelle? No kyllähän se näin on, että kyllä meidän täytyy pitää silmät ja korvat auki ja miettiä sitä, että millä joukkue saadaan siihen formuun, että sitten pärjätään myös tämä kevätkausi, koska syksyhän on mennyt poikkeuksellisen hyvin, että on ollut hyvin tasasta suorittamista joukkueelta ja siitä kiitos heille sekä valmennukselle että joukkueelle. Mutta aina on mahdollista, että 1-2 miestä tulee tai menee, että nyt niitä on mennyt, että kyllä me tuohon joukkueeseen tarvitaan vähän lisää miehiä. Ne kaverit, mitkä tänään nyt julkistettiin äsken tuossa jatkosopimuksia, niin mikä olisi sellainen niin kuin yleiskatsaus näistä kuudesta kaverista, mitä haluaisit kertoa? No mun mielestä siinä on se totuus, mitä me ollaan tehty, eli nämä kaikki kaverit on osoittanut sitä, että ne on kehittynyt tässä matkan varrella ja todistettavasti ne on tehnyt työnsä erittäin hyvin ja ansainneet sen jatkosopimuksen meillä. Ja myös se on ollut nöyriä tässä hommassa, eli ilman sitä nöyryyttä niin ei varmaan näistäkään moni olisi täällä. Ja musta niille on hyvä antaa yksi vuosi tai jollakin kaksi tai kolme mahdollista vielä meidän kanssa mennä eteenpäin, koska nämä kehittymiset on tapahtunut selkeästi, että ne ei ole näissä yksikään, joka on mennyt alaspäin.